Elikkä se voisi fillaroimaan lähteä. Täällä on kaikki mun fillarit. Mähän valitsen näistä ihan minkä vaan. Lähden varmaan tuolla Tunturi Raider. Vittu fillareiden päähyppökuningas. Tunturi Raiderilla ajaa kaikki kovat. Saan tuonne naapuri rasvannut ketjut ja tippunut kaikki öljyt tuonne lattiin. En lähde sille. No niin, taidan jättää fillaroinnin siksi. Voisiko tää? Kata, tuonne koppa fillari. Mitähän tommoseen koppaan niin laittaa? Tää siis tuon niin fillarin peräkäs. Sissäs pissee ihan saatanasti. Jos lähtis Lidlistä. Ei vaan taida olla kello. Tai kello. Lidl auki. Kello on jotain 100. Lidl aukee vasta 8. Että ei mene sitten fillaroimaan.